Justiin. Jäljellä Mä tiedän, että päin helposti, mutta ne kuitenkin. Ei saa tuosta noin. Hei, juna. Brain Cornerin Norjus. Mitä jumala, yksi kuvaa myös. Mun mielestä pitäisi ilmoittaa joku kuvata. Eikö ei se kuvata? No hyvin vittu. Te kyllä itki ite tuolla nurkassa joku kehitysvammainen vai tapsari vasta. Se on ihan Ei kai se vain ole videokuvaa. Siis johonkin niin se Tämä on ainakaan. ei vittu, onko se oikeesti videokuvaa? Ei kai se vaan oo Se on niin hiljaa, se on ite hiljaa, niin se on videokuva. Tää ei oo, nyt ei oo. Ai kuvio diva. Ok, kyllä. Se on videokuva. Niinku vivahde kudos. Voi vittui. Hei, mä oon köyhä. Ja mulla tulee... Niin mä oon köyhä. Mulla tulee paras videokuva. Se on nyt. Kaunista. Se sensas. Ei se soikin. Eero, voi periaatteessa Miten sosiaalisesti? What is this? I don't even... Tästä voit tulla sen Marko Ripeiltä, missä mä puhuin. Miksi et sä käyttänyt junaa? Minä opiskelijakortin kuvaskin ihan emas Ei kyllä. tarvitse. Laseo. Se on Phoenix Wrightista yksi asia. Ahaa. Kuka? Emas kyöltä. Niin se. Ai niin joo se. Mä en oo vieläkään päässyt Phoenix Wrightia pelaamaan. Mulla on tuo yksi Mä oon niistä. Sulla voi pelannut... rekordi. Mä oon pelannut 2 rekkaa. Minulla on rekordi kaikki. Mikä peli, mistä puhutaan? Hyvin. Mä oon Mitä äijä? Mikä puuki? Paska niinku puhuukin. Phoenix Night. Kyllä niin Mä oon pelannut ne 2 ekkaa, mä en tiedä miksi mä oon pelannut muita. Sama juttu. Tai siis niinku, mun pitänyt ostaa se 3, mut kuinka on. Ei noin väkkää. Ei mitään suunnitelmasti Se on hyvä. Blackout Best En voi sanoa mitään, kun se on kuvaaminen. Kaikki asiat, mitä mä sanoin, jäi tulevaisuuteen. Älä nyt mun Se oli valovuosi. Se tuli vittu analysoimaan mun tekstaria, se on siitä kuvia, että missä seinälle tuolla. Löytikö salakoodia? Ai analysoimaan. Ai niinku Nimessä on kyllä vähän kipeä. Niin. Onko kaikki valmiit? Hei, controls! Saatan.